Nauhoittaako se? No niin. Nyt ruvetaan pelaamaan. Mä oon täällä ton Sebastianin kanssa pelaamassa. Tämä on täällä seurana. Puhu jotain. Joo. No kyllä, mä pelaan. Your selection. Kevään ensimmäiset marjat ovat saapuneet The Body Shopiin. Tule nyt tutustumaan The Body Shopin makean mehukkaisiin varrella vartalotuotteisiin. Tää on hieno peli. Joo. Niin on. Mä oon tosiaan menossa ton veljen kanssa sitten. Ton mun veljen kanssa menossa sitten pelaamaan noita kolikkopelejä sitten Joo. tossa viikonloppuna. Tää on nyt mun kaveri, joka pelaa. Joo. Niin on. Joo. Tai Extension. Voisitko ottaa koko näyttöä? Joo. Näytkin. Miten käy? No niin, nyt aika loppuu ja tää kisakin on ohi. Jäätiin 8. sijalle, mut ihan sama. Game over.